Katso. Tossa noin. Siinä on semmonen finni, joka siis aukesi äsken, kun mä pesin mun naamaa. Kuten kaikki tietää, jos finni aukee, niin sä et saa siihen meikkiin sen päälle. Nyt mä niinku elättelen toivoa, että se kuivuisi sen meikkaamisen aikana, että mä saisin sen piiloon. Vapundo! En vapundo pohärendo. Tää video käsittelee sitä, että miten minä teen mun TikTokit, mitä tulee kasvomaalaukseen. Joku on ehkä huomannut, että mä teen tämmösiä kasvomaalauksia, ja niitä on erittäin hauska jakaa TikTokissa. Ja nyt mä teen siis semmosen tempauksen teille. Kun mä oon tehnyt tän TikTokin ja mä julkaisen sen mun kohokukkia TikTokiin, jos te menette kommentoimaan sinne, niin saatatte voittaa kasvomaalaustarvikkeita. Tää video on tehty tuoteyhteistyössä Kameleon Finlandin kanssa. Mä sain teille nämä tuotteet sieltä, plus mun kasvomaalit on myöskin sieltä. Ja mä itse ehdotin heille, että pitäisikö meidän järjestää tämmönen TikTok-tempaus. Mä niinku pyörittelin ihan hirveästi, että mitä mä teen tällä videolla. Ja mulla pyöri vaan päässä niinku kukkaset ja mehiläiset, kenellä nyt ei näin kevään aikaan. Joten mä ajattelin, että mä teen kaikkea mehiläisiin liittyvää. Mitä kaikkia mehiläisiin liittyviä asioita nyt on olemassa? I don't know. Maija Mehiläinen, Bumblebee, Transformereist, Nicolas Cage huutamas, not the beast! No, not the beast! Not the beast! Menisikö toi jo piiloon? Kattokaa, tush! Magic is everywhere. Mä unohdin, että on todennäköisesti mun vappuvideoni. Lara Vappen, everybody! Mä oon kuullut, että se on muotia, että poskipunaa on kaikkialla, niin mä nyt laitan sitä kaikkialle sitten. Tää on Benefitin Cheek Stars täältä. Sugar Bomb. Kasvomaalaus. Yksin olla yksin. Nää rapisee ihan kauheasti. Mä otan nää pois. Ai. Mä en halua naamaa mitä paperihaavaa. Onks kellään muulla semmoista fobiaa, että tekee pahaa, kun osuu paperiin suuhun? Kasvomaalauksessa, jos sä rupeat oikeesti niinku harjoittelee ja harrastaa, niin mä suosittelen, että hankit hyvät kasvomaalit, koska se on tosi kannustavaa, jos sulla on hyvät värit. Mä itse käytän Kameleon Finlandin tämmösiä body paint, face paint maaleja. Nää on siis vesiliukosia. Mulla on siis aina erikseen kasvomaalausvesi ja juomisvesi. Mun kasvomaalausvesi on tämmöisessä tuopissa, mihin mä ikinä laittais niinku normaalisti juomavettä. Koska älkää laittako vahingossa teidän kasvomaaleita ja juomavettä, se on tosi ärsyttävää. Näitä on käytetty jonkin verran, se varmaan näkyy tästä. Kannattaa aloittaa sillä, että etsitte hahmon. Silloin kun kuvataan TikTokia, niin sä luonnollisesti ensimmäisenä etsit joku hyvän biisin. Mä oon täältä itse asiassa etsinyt hakusanalla biis, käynyt kattoo äänit. Ja sit täällä oli joku tämmönen biisi, jonka mä itse asiassa tallensinkin. Se oli tää Milk, Ice and Fry. Mä en tiedä, siis tossa on todennäköisesti tekijäoikeudet, joten mä en voi soittaa sitä tällä videolla. Nyt koska tää on se arvonta, että voi voittaa tän väripaletin, niin mä heiluttelen sitä tässä. Noin! Nyt oli loistava. Siinä on Bumblebee. Sitten mitä mä teen, niin mä ensimmäisenä lähden hahmottelemaan. Eli mä otan nytte, mä otan vähän keltaista mun paletille. Ja sit mä otan valkosta mun paletille. Ja sitten mä hahmottelen kaverin. Sitten silloin muhkee konepelti. Jos tää kasvaa semmoista vauvahöyttönukkaa nöyhtää tässä näin, niin on paljon helpompi, jos te sheivaatte naamanne ja lähtee maalamaan. Nyt mulla on tommoset ääriviivarnat. Tää siveli, mitä mä käytän niin tosi pienten yksityiskohtien tekemiseen, on Da Vinci 1 Forte. Tää on synteettinen. Ja sitten tää, mitä mä käytän isompien alueiden tekemiseen, on Kameleon Finlandin numero 2. Mitä mä ekana lähden maalaamaan, niin tässä videossa käytetään paljon keltaista. Tätä tulee meinaa hinkattua tällä videolla, tätä keltaista tässä. Sitten vaan kuulkaa. Maalaan ensimmäisenä nämä kaikki keltaiset alueet. Asentoni on tämä. Täällä on nämä kädet. Oikeassa kädessä sivellin, vasemmassa peili. Mä rupean nyt tekemään noita yksityiskohtia. Tää konepelti vähän tossa niinku ehkä pömpöttää.
Sitten mä sekoitan valkoista ja mustaa, että mä saan harmaata. Ja maalaan tyypin nassun. Mä teen aina jotain tämmöistä, mitä niinku vaikea kuvitella, että kukaan lähtee toistamaan. Olisi kyllä siistiä nähdä, että lähtee sitten toistamaan näitä juttuja. Mutta siis se silmämeikki-tutoriaali on siis tulos lopussa. Jos te haluatte hypätä siihen, niin mä voin laittaa tähän niinku merkinnän, että milloin se alkaa. Sitten mulla on helppo kohta mun maalauksessa. Mä otan väriä. Mä kuvaan ihan läheltä mun TikTokissa. Mä yritän nyt kuvaa tätä silleen, että te näette mitä mä teen. Ja sit sama aika mä saan TikTokia kuvattua. Tää on ehkä hankalin asia, mitä mä oon ikinä tehnyt. Noin! Kirjaimellisesti. 2 sekuntia. Ai niin se Transformers-logo vielä. Tästä Mandera, että oli hankala toi logo. Ja nyt mä kelasin, kun mulla on toi Bumblebee tossa, niin mä voisin tehdä sittenkin nallepuhin siinä mehiläisasussa. Mä teen sen siihen viereen. Jos ette keksi mitään muuta tapaa peittää Finnia, maalatkaa sen päälle nallepuhu. No niin, nyt on maalattu nallepuhu. Mehiläinen, haluatko nähdä? Miksi sä maalasit 2? Ja 2 samaan vai? Tänne tulee vielä lisää. Sinne tulee vielä 2 lisää. No sä voit tehdä tähän ison yhden. Mä ajattelin, että mä teen Maijan mehiläisen. Sit mun pitäisi taas kuvata yksi pätkä mun TikTokiin. Jälleen kerran ihan läheltä. Sit mä voisin vielä esittää kuvaavani tämän mustan maalaamista. Noin. Ihan vaan hippasen kutittaa, kun maalaa tosta, niin kuin tuntuu tänne asti. Ah. Sitten me saadaan korostettua meidän silmiä, niin me jätetään tää kohta nyt tästä pois. Mini antoi hyvän idean, että tehdään tänne se seuraava hahmo. Mä teen tänne Maija Mehiläisen. Mä kävin tosiaan laminoimassa mun kulmat niansilla yksi päivä. Se on siis helpottanut aivan järjettömän paljon mun kulmien tekemistä. Mä oon saanut tän Benefitiltä. Tää on Brow Styler-niminen tuote. Tää on semmonen puuteri, joka on täällä toisessa päässä. Tässä on tämmönen tää NS-sivellin osa. Sitten mä teen silleen, että mä laitan vaan sitä puuteria kevyesti mun kulmille. Nein. Kauhean monet kysynyt, että miten mä teen mun kulmat nykyään, kun ne näyttää niin kivalta. Niin se brow lift on kyllä se syy, minkä takia ne näyttää niin hyvältä. Mulla on Gimme Brow Plus niminen tuote. Tää on tämmönen värillinen kulmageeli, missä on tämmönen ihan pieni sivellin. Sitten sen jälkeen 24 Hour Brow Setter. Tää on siis semmonen, että kovehtuu ja tää pitää tasaan sen 24 tuntia sun kulmat. Siinä asennossa, mihin sä ne laitat. Rakastan sitä, miltä kulmakarvat näyttää brow liftin kanssa. Benefitin boing. Tää on muuten aivan sairaan söpö. Mä näytin tän jollain mun videolla. Vissiin siinä valohaastees. Mut siis tää on ihan siis maailman sulosin peitevoidepurkki. Wow, se wow. Beauty Blenderillä asetan sen. Nyt koska meillä on tää mehiläisteema, niin mä käytän James Charles Murphy -palettia. Koska täällä on tosi paljon tämmösiä niinku oranssi-oranssi-keltainen sävyjä. Nää sopii niinku parhaiten tähän meikkiin, mitä mä lähden tekemään. Mä käytän tätä sävyä nyt luomen pohjustuksessa. Sitten tässä seuraavassa vaiheessa sä tarvitset teippiä. Nyt sä tarvitset sakset, joilla sä leikkaat tästä teipistä semmoisen kaarevan muodon, joka mukailee sun luomea. Näin. Sitten tästä leikataan semmonen, että se niinku on pienempi tästä reunasta ja suurenee keskelle. Ja jälleen kerran pienenee reunaan kohti. Näin. Keskelle luomea. Näin. Ja nyt teillä pitäisi olla valittuna valmiina, mitä luomivärejä te haluatte käyttää. Mä itse ajattelin, että mä voisin mennä niin kuin tummemmalla oranssilla. Yläluomelle mä menen ruskealla ja keltaisella. Tässä kohtaa mä voisin kuvata TikTokin. Noin. Lisää keltaista. Ota pinsetit. Varovasti, että revi sun luomea. Kuvaa samalla TikTokia, kun revit sen pois. Mulla on House of Lashes -liima. Laitan sitä tohon reunalle. Mä laitan mun ja Glitternistin holopaketista kultaista glitteriä.
Sitten kasvomaalaussetti jälleen kerran käyttöön. Sieltä keltaista sekoitettuna valkoisiin. Nyt lähdetään riskialueelle. Eli mä ympyröin nyt tämän nuden tosta. Nudea pitkin. Ja yhdistän ne. Koska mä en osaa tehdä mitään muuta mun alaripsille, niin mä laitan niihin jälleen kerran Jeffrin Druglordia. Ja sit mä laitan jotkut vaan IP-ripset. For I'm a cheap bitch. Musta tuntuu, että mulla on eri ripset. Mut ihan samanen näyttää hyvältä, I don't care. Nyt mä maalaan vielä sen Maija Mehiläisen tonne ja sit me ollaan done. Maijalla on kunnon dallastukka. Maijalla ei oo koskaan ollut näin paljon definition in her hair. Miskö tää? Joo. Anna Nicole. Tiesittekö, että Jeffrey ei enää valmista keltaista huulipunaa? Joten rip! Mä en voi maalata sen kanssa. Nyt koska mä oon Bene Bish, niin mä laitan täältä Cookie Highlighteria Benefitiltä. Sitä ennen Let's Make My Face Do. Oui. Mä käytän Beauty Blenderin setting sprayta. Tää on siis todella todella dewy. Tätä ei kannata laittaa liikaa missään nimessä. Kuvataan tää homma TikTokkiin. Näin! Kiitos tosi paljon tästä videosta. Menkää ihmeessä tsekkaamaan toi TikTok. Käykää kommentoimassa siihen jotain, niin voitte osallistua sit sen kasvomaalaussetin arvontaan. Kiitos tosi paljon Kameleonille, kun lähti mukaan tähän. Ja toivottavasti tykkäsitte tästä videosta, saitte jotain irti tästä silmämeikin teosta. Mä sain siis miljoonia kommentteja tästä, että te haluatte nähdä, miten tää tehdään. Joten tässä sitten oli. Toivotan kaikille aivan ihanaa vappua. Me nähdään vapun jälkeen. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte videon. Ota kanava tilaukseen, jos tykkäät meikkiaiheisesta sisällöstä. Ja me nähdään seuraavalla videolla. Boo!